Arvoisa rehtori, kunnioitetut opettajamme, hyvät koulukaverit. Tervetuloa tähän 50 vuotta sitten tästä koulusta ylioppilaaksi päässeiden yhteiseen tapaamiseen. Että me olemme ensimmäinen luokka, joka tuli tähän silloin valmistuneeseen koulurakennukseen. Toivo Aalto opetti meitä siellä käyttäytymään, niin hän sanoi omalla persoonatyylillään, muistakaa lapset, ruokalassa ei saa kirkasta eikä kiljua. No, ehkä me olemme sitä saaneet sitten kiljua ja kirkasta kukin alojemme mukaan muualla. 54 oli tosiaan kirjoittajia. Tätä tilaisuutta varten tavoitettiin 43 henkilöä. Jukka Kiviluoto. Ihan muutaman päivän kuluttua tästä koulusta lähtee taas joukko oppilaita tuohon naapurikoulun lukioon hakemaan valkolakkia. Teillä tämä valkolakin päähänpainaminen tapahtuu aika tasan tarkkaan 50 vuotta sitten. Täällä on joukko oppilaita tänään kokoontumassa. Kerrotko pikkusen, mistä on kysymys? No tosiaan tänä päivänä tulee kuluneeksi täsmälleen 50 vuotta siitä, kun meidät tässä lakitettiin. Meitä oli silloin 50 oppilasta, jotka olimme sellaista vuosikertaa, että valtaosa meistä oli aloittanut koulunkäynnin tässä rakennuksessa 1954. Koulurakennus oli aivan uusi, eikä vielä siinä laajuudessa kuin se nyt on, mutta täytti kuitenkin hyvin tarpeensa jopa niin, että nokialaisia oli suurin osa meistä oppilaista ja ylioppilaista. Mutta myös maakunnasta, jopa Tampereen suunnalta muutama, mutta ennen kaikkea Suoniemeltä, Tottijärveltä, jotka silloin oli omia pitäjiään, Mouhijärveltä, maakunnasta, lähinnä tuolta länsisuunnasta, niin oli oppilaita. Ja näin täällä sitten 8 vuotta, jotkut jopa 9-10 vuotta viettivät, kun lakki painettiin päähän sitten merkiksi siitä, että koulu on onnistuneesti käyty loppuun. No, mistä tämmöinen ajatus syntyi sitten kokoontua yhteen tämän 50 vuoden jälkeen? No, meillä on ollut aikaisemminkin, siis oli 40-vuotistapaaminen ja sitten 45-vuotistapaaminen. Ne on osittain ollut, kun me oli jaettu kahteen luokkaan lähinnä pitkän kielen valinnan perusteella saksa ja englanti. Niin ne on osittain ollut aikaisemmat tapahtumat yhteisiä, mutta sitten luokat on eriytynyt omiin pikku muistelutilaisuuksiinsa, mutta tämä 50-vuotisjuhla katsottiin, tai vuosipäivä nyt sellaiseksi, että nämä luokkaerot tässä on jo hävinnyt, ei ole enää A-luokan ja B-luokan kansalaisia, vaan kaikki olemme ikäsenioreita, ja tämä päätettiin sitten järjestää kokonaan koko tilaisuus yhdessä. Eli meillä on tämän koulutapahtuman jälkeen nyt bussikierros Nokialla ja käymme sitten näitä syrjemmältä kuin Nokian keskustasta tulleiden näyttämässä heidän vanhoja kotikontujaan Siurassa Linnanvuoressa. Ja sitten meillä on yhteinen päivällistilaisuus vielä tämän kiertoelun jälkeen. No, 50 vuotta on pitkä aika ja tuolla niin kuin riemuylioppilaille hyvin sopii. Tunnelma oli varsin riemullinen tuolla kahvihetkessä. Siellä kamerat räpsyy ja vanhoja valokuvia vaihtoi katselijaa. Mikälainen tunne se on, Jukka, ihan sisimmässä, kun 50 vuoden tai jopa yli takaisia kavereita tapaa vielä tällä niin kuin eläkepäivillä? No, se on ihan tietenkin totta kai sen takia järjestettiinkin, että odotukset on sellaiset, että tunnelma on myönteinen ja se on nyt heti alusta lähtien lähtenyt mukavasti käyntiin. Siltä tuntuu ainakin minusta, joka tässä nyt on ollut muutaman muun kanssa tätä järjestelytouhua hoitamassa. Luokat oli silloin niin suuria, niin kuin nyt kuultiin tuossa rehtorin puheessa, että nyt pyritään 20 hengen opetusryhmiin, meillä se oli 40, että semmoista luokkahenkeä ei niin hirveästi silloin aikanaan ollut, mutta kyllä se sitten maailma ja sen tapahtumat niin osaltaan, vaikkei nähdäkään eikä tavatakaan muuta kuin ehkä 5 vuoden välein, niin kyllä ne tuo kuitenkin sitä
sitä yhteisiä muistoja, yhteisöllisyyttä niin pinnalle. Ja tuntuu, että tosiaan, että semmoinen henki täällä nytkin vallitsee. No kun tuota tunnelmaa tuossa sivusta seurasi ja sitten katselee tätä arkea tänään, niin mä rohkenen hiukan epäillä, että mahtaako tämä tänä päivänä tai näinä päivänä ylioppilaslakin päähänsä painavat henkilöt enää tavata toisiaan 50 vuoden kuluttua. Onko sitä semmoista yhteisöllisyyttä vielä olemassa? Minkä vinkin antaisit heille tämmöisessä kaveruusmielessä, jotka nyt sitten tänään, tai näinä päivinä painavat tuon lakin päähänsä ja eroavat niin sanotusti koulun rupeaman jälkeen? No kyllä mä uskon, että sitä yhteisöllisyyttä on, vastaan nyt ensin siihen osaan, että ihminen nyt ei kuitenkaan ole niin paljon muuttunut, vaikka ulkoiset olosuhteet, maailma muuttuu, ja se vaatii sitten vaan yhden henkilön, meidän tapauksessa no minä en ota sillä tavalla sitä kunniaa, mutta se vaatii yhden henkilön, joka kerää pienen porukan ja alkaa sitä asiaa sitten viedä eteenpäin. Kyllä se siitä järjestyy ja tulijoita on, niin kuin tästä meidänkin tapahtumasta nyt näkyy. Kiitos Jukka Kiviluoto haastattelusta ja oikein riemullista päivää teille. Kiitoksia Pasi, kiitos. Nyt julistan teidät riemu ylioppilaiksi ja kehotan panemaan lakit kutreina.